No niin, nyt on kuvaus päällä. Eli meillä on tämmöinen projekti kuin, että ei vielä! Että kokeillaan, että onnistuuko tämmöinen YouTubessa nähty video, että Coca-Colaan laitetaan mentospastilleet. No niin, siis laita niitä niin monta kuin käteen mahtuu ja monta putkea. Tiputa, lisää. Noin. Lisää, anna siis sille kourallinen niitä kanssa, niin se saa. Laita, ota. Lisää. Pitää. Noin, no niin, nyt rupeaa varmaan olemaan. Tapahtuuko mitään? No niin, Sissi, tuu vähän pois. Tuu pois, katsotaan, tapahtuuko mitään. No niin, katsotaan. Huono juttu, että me jätettiin toi muuten varjoa. Nyt ei voi mitään, toi puu vaan nyt varjostaa tällä hetkellä. Ei tunnu tapahtuvan niinku yhtään mitään. Tää on kusetusta koko homma. Joo, lisää. Laitetaan lisää. Vai onko se sitten toi pullon malli, joka tekee sen, että ei onnistu? No okei, sitten tähän samaan syssyyn. Avaatko ton? Avaatko ton? Ja sitten laitetaan se aurinkoiseen paikkaan, niin että näkee jotain. Se menee tähän. No niin, tulkaa ottaa korkki pois ja sinne. Katso, tässä on tää video käynnissä koko ajan. No niin, eikö nyt mä varjostan? Mä menen pois varjostamista. No niin, Sissi, tuu kattoo. Täällä on toinen kokeilu. Sissi, nyt käynnistyy jo toi pullo. Ota kourallinen Sissi noit nyt. Ota niitä kourallinen, jos sä haluat osallistua. Ja tunge sinne. No niin. Onnistuu. Onnistuu, kato heti. Joo. Ja katsotaan kuinka kauan se sitten kieppuu. Eli ei onnistunut, kun kaadettiin tuotetta toiseen pulloon. Niin, ei kuohunut mihinkään, kun kaatoi tuollaisia erilaisia pussia tuolta taustalla olevaa pulloa, niin ei tapahtunut mitään, mutta tää se kuohti sitten. No niin, oliko kiva koe? Kastuitko? Sissi, kato tänne päin, kastuitko? Joo! Hyvä inkkari, jee, näytä meidän vittu joku movie. No kokeillaan, että meneekö vielä. Anna se Sissillekin, kun se haluaa kans varmaan laittaa. Ei siellä tapahdu enää mitään vai? Katsotaan. Joo, ei se on se yksi kerta. Joo, sinne meni. No niin. Kato, kun se on vaan se hiilihappomäärä. No niin, nyt sanotaan hei hei. Hei hei. Sano hei hei.